koskaan miettinyt, miksi lähiruokaa pitäisi suosia? Ensimmäinen syy on tietous. Tiedät, mistä ostamasi ja syömäsi kasvikset ja hedelmät ovat peräisin. Saatat jopa tuntea niiden kasvattajan henkilökohtaisesti. Toinen syy on ekologisuus. Tiedät, ettei kasviksia ja hedelmiä tuoda sinulle pitkien matkojen päästä rekkalasteittain kasvottomilta tuottajilta. Kolmas syy on laatu. Lähellä kasvatetut kasvikset ja hedelmät ovat selkeästi laadukkaampia ja parempia kuin kaukaa tuo. Mutta mistä tiedän, mikä on suomalaista ruokaa? Suomalaisen ruoan tunnistaa muun muassa Hyvää Suomesta -merkin avulla. Hyvää Suomesta -merkki kertoo, että tuotteeseen on käytetty vain suomalaisia raaka-aineita. Hyvää Suomesta -merkin suomalaisuusprosentti on keskimäärin 95%. Aika suomalaista siis. Mutta mistä sitä lähiruokaa oikein saa? Lähiruokaa saa nimensä mukaisesti läheltä. Sen lisäksi, että voit itse kasvattaa lähiruokaa, Etelä-Karjalassa on yli 90 lähiruuan tuottajaa ja myyjää, muun muassa Rasimuksen maatila Imatralla, Revon puutarha Parikkalassa, Katariinan kahvitupa Rasilassa, Anna Haaja Lappeenrannassa, Lohela Ruokolahdella, Leipomo Toivonen Imatralla, Heilukankaan Tyrni Mäntyharjulla sekä Saparokuja Oy Luumäellä. Tunnistatko nämä vihannekset? Tule testaamaan taitosi 2.10. Skinnarilan kampukselle alkaen kello 10.00. Luvassa myös maistiaisia.